uuden videopariin ja tota, Skyllessä omat erikoiskilvet. Tosiaan Skylle, tuossa on aikomus pitää ja aikomus myös pitää pidempää. Niin tota, Chaseris kuo erikoiskilvet, Markiso erikoiskilvet ja oli vielä Skylleen vapaana toi R33 ja on tää samalla myös äree, niin tota, tämmöstä tuli nyt hommattu siihen. Mun mielestä tää on kiva yksityiskohta autossa ja ei oo kovin montaa vaihtoehtoa sitten loppujen lopuksi aina mallia kohden. Mut semmonen tuli valikoitu siihen ja hetkää kommentti, oliko hyvä valinta? Siinähän ne olisi nyt niinku paikallaan ja ei vitsi mä tykkään, mun mielestä kilvet tekee paljon. Ne on ollut aina vähän näissä omissa harrastepeleissä semmosia, mitkä haluu heti alkuun niinku hoitaa, ettei jää sitten myöhemmin harmittaa, jos ne on viety. Semmoset tosiaan valikoituu nyt tähän. Mut joo, kello rupeaa olla 5:30, mä lähden tästä kotiin päin. Tein tänään pari autoa tarkastuksia, otin videotinka, oli pesemässä, skidit ollut tänään päiväkodissa. Tuossa tota, oli pari viikkoa nyt kotona, kun oli tota joululomaa ja kaikkea tommosta, niin tota, paluu arkeen niin sanotusti. Tän tota, kuva päivitän nettiin ja sit tuli tommonen Vasuri Imppu VRX farkkuna 72 tonnia ajettu, semmonen löytyy kans netin puolelta, päivitän kuvat kans siihen vielä. Videot on ladattu ulos, käykää ihmettelee BMW:n YouTube-kanavan puolelta, jos kiinnostaa nähdä, että minkälaisia autoja sinne tulee, siellä on esittelyvideo kaikista autoista. Skyllen parissa jatkellaan sitten vähän myöhemmin. Later. Chaserin kimpus ei ole nyt vähän aikaa oltu. Tosiaan pari päivää sitten tuli viesti, että se toinen lokari olisi nyt lähetetty tulemaan. Eli sitten kun se saapuu, sitä laitetaan paikolleen. Ja tähän olisi seuraavaksi sitten värinvaihto edessä. Eli pikkuhiljaa rupeaa teippailemaan autoa. Näistä etuovista pitäisi ottaa vielä vanhat teipit pois. Ja sitten vielä tuosta helmoista. Tota, sitten pohjia käytännössä vähän yrittää tehdä. Mutta tää tosiaan ei oo mulle mikään näyttelypeli, mä en välttämättä lähde tätä hivistelemään sen kummemmin, mitä nyt ehkä näitä reunoja vähän tasaa tuosta. Mutta ei oo sen kummemmin ajatusta lähteä näitä kuiduttamaan näitä paloja, nää nyt suht hyvin istuu tähän. Sitten kun se on yhdessä värissä kaikki, niin totta kai se näyttää sitten paljon paremmalta. Mä oon aloittanut ton auto teippaamista, mulla on oikea etulokari teipattu, mutta mä paljastan ensi video teille, että mikä väri on kyseessä. Mä otan tästä ovesta vielä pois ja mä teippaan tästä viikon aikana muutamat paneelit, ovet, niin tota, katsotaan sitten, minkälainen väri on kyseessä. Tässä nyt tämmönen mustavalkoinen kuva, kun siinä on tota teippi tässä etulokarissa paikallaan ja en malta odottaa, kun pääsee sitä tässä edistämään ja hahmottuu sitten aika hyvin, että miltä se näyttää. Heittäkäähän veikkauksia, että mitä veikkaatte, että minkä värinen tästä Chaserista tulee. Ja totta kai sit kun se on yliteipattu, niin mä haluun ehkä kans siihen vähän semmoista liveryykylkeä, vähän niinku Inkan Markissa on, mut katsotaan se sitten, kun sen aika on. Ja täällä konepellis, kun on Japanista asti ollut tämmönen häksäkuvio tuolla maalipinnan alla, mä haluisin sen säilyttää, että tota, tää on vähän huonosti tehty, että täällä on tälleen niinku vähän kaksinkerroin noita teippejä tuolla alla paikoittain, mutta mä ajattelin, että jos mä saisin varovasti ne ylimääräiset tuolta leikattu pois ja vaikka korvattuu jotenkin, en tiedä, pitäisi kokeilla lähtisikö irti ja tekisi samanlaisen ruudun ehjän tilalle ja sit vaan tota, teippais päälle, niin jäisi toi kuvio. Eli haluaisin säilyttää sen osittain kyllä tässä autossa. Niin kauan kun tää konepelti on tässä käytössä, niin olisi kiva pitää noin. Mut katsotaan, kun mä rupean sitä tuossa duunaamaan, eli tulee toi konepelti tuossa työn alle, niin miten sinne saisi mahdollisesti, että saako sen leikattu sen vanhan pois ja tekee sinne teipistä vastaavan tilalle alle, niin se korvaa sitten sen. Kurkataan se sitten. On siinä paljon tehtävää kyllä, mutta ei ole kiire mihinkään. Talvi on vasta edessä ja mulla tuolla iso kinos luntakin takana, ettei pääse mihinkään täältä tallipuolelta. We'll be right back.
sisällä lattiamatto aika lailla niin kuin pesty. Ainakin tietää, että se on putsattu, käyty läpi harjaamalla pesuaineella ja sitten tosiaan tuolla märkäimurilla vedetty. Takapenkit on paikallaan, siellä vähän tavaraa päällä, mutta siellä on penkikiskot. Ne olisi ajatus hommata seuraavaksi. Vyöt tähän tilasin ja pikkuhiljaa rupeaa olemaan sitten palikat tänne sisälle kohdillaan. Joo, se on putsattu, matot tänään Inka tossa pesi, ne kuivuu ja sitten heittää paikalleen. Aika hyvällä mallilla rupeaa olemaan sitten toi Skyline sisusto, eli kaikki tarvittavat osat on matkalla, mitkä olisi ajatus tuonne nyt päivittää näin alkuun, että siinä ei ole sitten mitään sen ihmeempää tiedossa nyt. Mutta katsotaan sitten, kun osat saapuu ja lähdetään niitä asentamaan, niin saadaan se kokonaiskuva tuolta hytin puolelta. Mutta joo, täällä rupeaa näyttää aika hyvältä siihen nähden, mitä se aikaisemmin oli. Konehuonetta on nyt vähän siistitty, isommat liat on pyyhitty sieltä pois ja alumiinipintoja on vähän terässä, ei teräslaikalla vaan semmoisella ihme harjalaikalla on vähän käyty läpi. Ei ole niin hapettuneen näköiset, on vähän kliinimpi, mutta jossain vaiheessa sitten totta kai ottaa irti, käydä puhallettavana, pulverimaalattavana ja saada niihinkin vähän väriä. Siltähän se näyttää nyt täältä. Onhan täällä paljon vielä tekemistä. Joutuu paljon tekemään semmosia kannakkeita uusiksi. Täällä on vähän niin kuin nopeasti tehty, laitettu nippusiteillä vaan kiinni, niin että niitä sitten laittaa vähän paremmin. Et täällä on hyvä, että täällä on tämmönen ohjastehostisäiliö, mikä on ollut yhden nippusiteillä kiinni, niin tehdä sille kunnolla joku teline tonne jonnekin ja laittaa se kunnolla paikalleen. Ulkona taas vaihteeksi tuli lunta, niin otin taas läjän autoja tänne sisälle suomaa. Huomenna autot pihalle, kun ne on kuivuneet, ja uusi setti sitten pihalta tänne sisälle. Et saa sitten taas pihaa vaihteeksi siistiksi. Hetken aikaa se pysyi siistinä, mutta tätä lunta vaan tulee. Et tosiaan, kun autot on saanut siirreltyä, niin kolaa ja siellä on sitten huominen setti, autot sisälle sulamaa ja sitten piha työntää auki. Tänään onkin perjantai, huomenna lauantai, työpäivä ja duunin jälkeen lähdetään viemään yksi vaihtoauto tuonne Vantaalle päin ja tullaan sitten backiin. En tiedä, lähdetäänkö sieltä sitten perheen kanssa vielä uimaan flamingoon, mutta saa nähdä. Kilvistä vielä sen verran, 24. päivä joulukuuta mä nää tilasin, ne oli välipäivinä sitten käsitelty ja tämän viikon maanantaina ne saapu. 2 viikkoa aika lailla meni, että ne tuli. Markkiin kun tilattiin ja Chaseria tilattiin, niin oli paljon pidemmät käsittelyajat, että oikeasti sai venata, mutta nää tuli todella nopeasti. On se välillä mukava niinkin päin. Se rupeaisi olemaan nyt video aika lailla pulkassa. Mä kiitän erityisen paljon, kun katsoit video tännekin asti. Heitä kommenttikenttä jotain, jos jää jotain mielen päällä ja tykkää videosta. Ja hei, kanava kans tilaukseen ja me nähdään taas seuraava video parissa. Ja tältä erää, moi!